Missäkään Mia on? Näköjään. Ai niin joo, hän nukkuu. Mia, herää. Mia. Miksi et laula minulle? No, mä ajattelin eka antaa tän uuden loimen. Ihana, tää sopii niin hyvin Pekasukselle ja Pilkulle. Voi Sitten kiitos. tällainen, jota sisällä on vähän. Harjapakki. Mitä kaikkea siellä on? Avaa se, niin näet. Se on vaikea avata. Voit sä avata sen? Au. Tossa oli taas joku ihme juttu. Kaikkea ihanaa. Kaviokoukku. Voi ihanaa. Kiitos. No, mä menen vielä nukkuu hetkeksi aikaa. Laita sä kaikki hepot valmiiksi. Aamutunnilla. Moikka! Joo, aika. Just joo. Minähän piti mennä kattoo Oonaa. Mä en oo nähnyt Oonaa. Hetki. Laitan ton hetkeksi tähän tän loimen. Mä voisin laittaa nyt tohon vaikka. No. Laitan hetkeksi. Moi! Moi Maria. Mä kuulin, että tällä Mia on synttärit, niin tulin sellaisia onnittelut. Mä oon just mennessä kattoo Oonaa. Mä en oo nähnyt Oonaa. Joo. Mikään. Mä käyn herättää Mian. Joo. Mia! Herää! Onne! Mitä sulla on? En mä tiedä, mutta joka varmaan nyrjähtänyt illalla tai yöllä. Joo, mennään tänne toimistohuoneeseen. Mä voin kuuluttaa kaikki sinne. Okei. Sua on vaikea auttaa, kun mä oon sua lyhyempi. Seidi! Niin? Mia on jalka murtunut. Murtunut? Tai nyrjähtänyt, se ei pysty kävellä. Joo, mä tuun. Äkkiä. Tulossa. Jos sä auttaisit, meidän pitää vasta toimistohuoneeseen ja kuuluttaa kaikki sinne. No mitähän tää saturoiden tänne? Joo. Voinko tuoda uuden silkään? Mitä? Joo. Sen satulla on kyllä vähän pieni, mutta kyllä mä täältä pärjään. No niin, hopiponi. Et sä noin hidas voi olla. Äkkiä nyt! Hopi! Pitää päästä kerrohuoneeseen. Mä en varmaan tiedä, mihin pitää mennä. Tuonne on. Lähtelee vähän. Tää on liian hidas. Äkkiä kerrohuoneeseen. No? Mennään.
pullossa kaikki seisi sinne. Missä se mikki on? Se on täällä. Toi sydän tuossa laukussa. Se toimii mikkinä. Mitä mä sanon niille? Sano vaikka, että hyvät ratsastuskoulun oppilaat, tulkaa kerhohuoneelle ja äkkiä. Meillä on tärkeä tiedotus. Kerro. Hyvät ratsastuskoulun oppilaat, tulkaa kerhohuoneelle äkkiä. Voi ei, Oona, tuu nyt. Mennään. Joo, äkkiä. Meitä pyydetään. Tulkaa äkkiä. Joo. Kiireellinen hätävauva. Au. Au. Kaakao. Tyhmä pikkusisko. Enkä oo. Mä jatkan unia. Voitte maata tai istua tai miten haluatte. Mä unohdin. Mun piti siivota talli. Äkkiä sitten. Niin tänään te kaikki hoidatte yhdessä hommat, koska mulla on jalka kipeä, enkä mä pysty. Tänään on mun synttärit, joten mä toivon, että te teette sen. Tää on ikimuistoinen päivä. Ja tänään me saadaan uusi heppa. Eikö sukin ihkuu? Joo, on tosi ihkuu. Sen nimi on Siiri. Jee! Lisää heppoja. Joo. No. Tuolta se varmaan tulee. Missä sen talluttaja on? Ai, mä tonne. Se tulee. Siiri! Siiri! Oi luojan kiitos, saitko sä sen kiinni? Kiitos. Mä oon Kulta ja mä oon tän tallin vanha hoitaja. Mä menen sanoa Mialle terveisiä ja onnea, niin sä voit viedä sen vaikka tonne karsaan, missä on papuja ja muita. Tai tonne laitmelle. Moi! Moi! Ai sä toit Siirin. Joo, mä toin sen. Kiva. No, tässä on tulossa synttäripäivä. Makaa jalka poikki täällä. Tai nyrjähtäneenä. No, kuulemisiin. Kuulemisiin.